Tässä kun on pitkään kiertänyt Suomea etelästä pohjoiseen, lännestä itään, on oppinut aika hyvin tuntemaan maata ja ihmisiä ja näkemään, missä mennään. Meillä on yhtenäinen maa ja kansa. Suurimmat kuplat on aina puhkottu ja ääripäät vedetty toistensa luo. Ei päästetä Suomea nytkään jakautumaan. Vain yhtenäisenä me voimme selvitä kaikesta tulevasta. Yhteinen suunta löytyy välittämällä, keskustelemalla ja toisiamme ymmärtämällä. Tehdään näistä vaalit.